ensimmäistä luokulla päästään liikkeelle erittäin välähdön ottaa ulkoa Heidi Ikonen, HKV hyvässä vaiheessa myös Jenni Kanttinen, Viipurin urheilijan. Kanttinen vai Ikonen kumpi tällä hetkellä johtaa, kyllä johdossa taitaa olla Ani Suomeneraisia kuulee, joka tulee myös erittäin hyvää vauhtia. Suominen, Kanttinen, Ikonen aina tasoissa, kun tullaan matkan puoliväliin. Ja sitten aukeaa tuo loppusuora hetken kuluttua ulkoa Heidi Ikonen. Kanttinen nousemassa myöskin kohta kärkeä näin yleisö voi antaa niitä kannustuksia heti ensimmäistä juoksusta alkaen. Erävoittoa tulee Jenni Kanttinen, Viipurin urheilija.